Tää tulee. No niin, tässä nähdään nyt kotkan tappama poronraato ja Vasa on vielä imemässä. Vasa on vielä imemässä, mutta nyt me annetaan sille maitoa, kun täällä sataa vettä. Ja se on ollut kylmissään tässä koko päivän tää Vasa ja se yrittää imeä vielä kuolleelta emältä. Ja nyt me otetaan se omaa hoitoon ja ruvetaan ruokkimaan. Joo. Niin, tää oli semmonen tapaus, että Esa näki kun kotka kävi tän kimppuun ja ne on käynyt nyt syömässä tätä ja se on vetänyt kynnet. Täällä näkyy reijät, minkälaiset reijät tulee selkään kun kotkan kynnet iskee. Keuhkot puhki ja siinä on kotkan kynnenjäljet. Ja siinä Vasa yrittää sitten vielä imeen maitoa. Nyt otetaan se sisäruokintaan. Tää on olla turha homma, mutta kokeilin. Joo, siinä nyt äidinmaidon vastiketta. Otetaan porolle se jo. Jos se vähän suostus ottaa, mutta tämä on sitä porohoitoa itsessään. Äsken justiin kotka lähti tosta 100 metriä. 100 metriä kun tultiin paikalle, niin se on syönyt tästä kaulan auki ja silmät päästä. Tää on urosvasa, niin jos tämä säilyy hengissä, niin se on kyllä kovemman luonnon poika. Se on varmaan oli helppo hänellekään. No eri makustahan tämä tutteli on tietenkin. Joo, ei se varmaan niin hyvältä maistu, mutta me yritän väkisellä vähän antaa sille, että se saa antaako parikymmentä milliä, että se saisi niinku maun tästä. Niin. No, meillä olisi pienet mahdollisuudet sitten onnistua. Joo. Ja vettä sataa ja pH on vaamia, parhaita vaatimia, mitä oli niinku eilen päästet mä aijasta irti. Tässä niinku Juhakin oli niin surullinen sitten kun päivällä käytiin tässä. Ei se mitään, tämmöstä se joo, on. eikä tää oo ainoa. Näitä riittää paljon. Näitä tuossa matkan varrella näkyy muutamia raatoja ja 2 kotkaa pyörii tässä nurkissa. Nyt meillä on niin pienestä kiinnittämää, että joko se onnistuu tai se ei onnistu. Ja meillä on 20 kilometriä tuonne tien varteen matkaa ja Heikin kanssa. Mä tuonne kyytiin tämä sitten. Tämä ei ole mikään Sinne sen isälle yrittää vielä selviytyä. Joo, aina. Tästä minä yritän tätä vähän. Se on niin eri makusta, mutta kun sillä ei päivällä sillä tuli vielä maitoa, kun minäkin tässä oli, kun se oli hengissä tämä vaami. Anna mä olla sitten iltaa asti, että nyt alkaa olla jo yötit. Mutta tämmönen
terävä tämä vasa, niin sen takia me ajattelin, että kokeilla, että jos tästä vielä jotakin tulisi. Kyllä se kannattaa ottaa Otetaan niinku... kotihoitoon. Ja vähän puristin tästä maitoa. Nyt se vähän niinku saistaa. Kun tätä ei kestä antaa paljon. Tässä on niinku pienet mahdollisuudet kuitenkin niinku saada tämä elpymään, kun se on kuitenkin saanut se ensimmäinen emältä ja siinä on se bakteerihomma niinku saatu niinku kohdalle. Että se... Pirteen näköinen se on vielä. Tää on niinku hirveän pirteet. Anna vielä yhden ryypysille ja sitten se saa riittää. Ja puristan tästä pullosta niinku samalla. Se niinku imee ja menee. Suusta tulee seuraava emä. Joo, tämä on kovaa homma.